Omassa puheenvuorossani haluan ottaa lyhyesti kantaa toiseen ajankohtaiseen aiheeseen, Oulua ja koko maata ravisuttaneisiin lapsiraiskauksiin. Tähän mennessä tietoon on tullut ainakin 5 erillistä tapausta, joissa humanitaarisin perustein maahan päässeitä miehiä epäillään alaikäisten tyttöjen raiskaamisesta ja systemaattisesta törkeästä hyväksikäytöstä. Me emme tietäisi näistä tapauksista mitään, jos yksittäinen oululainen kaupunginvaltuutettu ei olisi julkaissut vangitsemisasiakirjoja sosiaalisessa mediassa. Tämä pakotti poliisin tiedottamaan asiasta. Perinteinen media uutisoi vasta, kun sillä ei omien kasvojensa säilyttämiseksi ollut muuta vaihtoehtoa. Poliitikot, siis muut kuin perussuomalaiset, lymyilivät päiväkausia jossain kivenkolossa hiljaa. Me emme todellisuudessa tiedä, kuinka paljon tällaisia tapauksia sattuu ja on sattunut eri puolilla Suomea, koska niistä ei haluta puhua. Vihapuhe ja maahanmuuton vastaiset asenteet ovat medialle ja muille puolueille suurempi ongelma kuin se, että pieniä lapsia raiskataan. Näin sairaaksi on suomalainen yhteiskunta muuttunut. Tapahtumissa ei ole mitään uutta ja yllättävää. Samanlaisia tapauksia on vuosien ajan tullut julkisuuteen eri puolilla Eurooppaa. Myös niistä on vaiettu viimeiseen asti, ja sitten kun on ollut pakko puhua, tapahtumia on yritetty selittää yksittäisten häiriintyneiden yksilöiden toiminnaksi. Lopulta syyllinen on aina kantaväestö itse, joka ei ole onnistunut kotouttamaan tulijoita. Vaalit lähestyvät. Paniikissa myös kokoomus, keskusta ja demarit ovat alkaneet jyrähdellä, että tällaista ei voi sallia ja että jotain pitää tehdä. Näin toki onkin, mutta tästä on vielä pitkä matka tekemiseen. Mitään konkreettista nämä puolueet eivät aio tehdä tilanteen parantamiseksi, koska suomalaisten turvallisuus ei kiinnosta niitä. Perussuomalaiset esittivät Oulun tapahtumiin liittyen välikysymystä, mutta se ei kiinnostanut muita puolueita. Perussuomalaiset vastustivat yksin GCM-sopimukseen liittymistä, koska tämä sopimus sitoo Suomen entistä tiukemmin suomalaisille vaaralliseen maahanmuuttopolitiikkaan. Sopimuksessa Suomi esimerkiksi sitoutuu välttämään viimeiseen asti säilöönottoja, vaikka tämä on ainoa tapa estää kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneita katoamasta tai syyllistymästä vaikkapa terroristisiin rikoksiin, kuten Turussa viime vuonna. Hiljattain 2 kielteisen turvapaikkapäätöksen saanutta henkilöä yritti suistaa busseja tieltä. Jos olisi ollut hiukan huonompi tuuri tai kuljettaja ja muut matkustajat hieman vähemmän valppaana, tuloksena olisi voinut olla kymmeniä ruumiita. Oikeusministeri on puhunut lapsiin kohdistuvien seksuaalirikosten maksimirangaistusten korottamisesta, vaikka hän varmasti tietää ja ymmärtää, ettei tästä ole mitään hyötyä. Eiväthän tuomioistuimet määrää maksimirangaistuksia. Nimenomaan minimirangaistuksia pitäisi nostaa, kuten perussuomalaiset ovat esittäneet. Sisäministeri taas puhuu karkotusten tehostamisesta, mutta miten niitä voidaan tehostaa, jos lähtömaat eivät ota kansalaisiaan vastaan ja jos karkotettavia ei voida ottaa säilöön? Kaiken huippu on se, että hallitus yrittää vartavasten löytää keinoja, joilla kielteisen päätöksen saaneet henkilöt voisivat jäädä maahan niin sanotusti työperusteella. Tätä varten hallitus on kutsunut Suomeen Irakin viranomaisia myöntämään passeja täällä laittomasti oleville kansalaisilleen. Kuten asiantuntijat ovat todenneet, Oulun tapahtumat ovat jäävuoren huippu. Vain osa näistä kauheuksista tulee poliisin tietoon ja niistäkin vain osa suuren yleisön tietoon. Uusi normaali on se, että niin naisia kuin pikkutyttöjä ahdistellaan ja jahdataan netissä, kaduilla ja kauppakeskuksissa. Meillä on yhä enemmän ihmisiä, joiden käsitykset naisista, lapsista, fyysisestä koskemattomuudesta ja monesta muusta asiasta ovat hyvin erilaisia kuin mihin me olemme tottuneet.
Mikään kotouttaminen ja hyysääminen ei näitä asenteita muuta. Kaikki muut puolueet ovat sitoutuneet tämän hulluuden jatkumiseen. Perussuomalaisilla on konkreettiset, realistiset ja vaikuttavat keinot tilanteen muuttamiseksi. Mutta mikä tärkeintä, meillä on halu muuttaa tilannetta. Oikeus hakea kansainvälistä suojelua voi olla ihmisoikeus. Sen sijaan oikeus jäädä tänne maleksimaan, elätettäväksi ja tekemään rikoksia ei ole ihmisoikeus. Ja tämän periaatteen pitää toteutua myös käytännössä, eikä ainoastaan puheissa. Näihin keinoihin palaamme maahanmuuttopoliittisen ohjelmamme yhteydessä.